Tallinnaan asettuminen on varmasti aika helppoa kaikille suomalaisille. Sopivan kompakti pieni paikka, hoitopaikat järjestyy, kaikki järjestyy ja sitten toisaalta meidän tapauksessa vielä, kun lapset oli niin pieniä kun tultiin tänne niin, ja molemmat sitten taas tultiin samaan paikkaan töihin, niin tarvittiin lastenhoitaja. Siihen ei varmaan olisi ollut Suomessa varaa, mutta täällä tämä oli mahdollista ja tänne oli helppo tulla. Joo, Tallinna on kyllä semmoinen paikka, että jos täällä yhtään lähtee ovesta ulos, niin ei voi olla törmäämättä suomalaisia ja tosi nopeasti löytyy samanhenkistä ja samanikäistä porukkaa ja kaikki ottaa aika avosylin vastaan ja kaikilla on vähän samanlainen elämäntarina, että miten on tultu ja mitä täällä tehdään ja touhutaan. Niin mun mielestä suomalaisyhteisö on tosi vahva ja melkein meet minne vaan niin törmäät aina tuttuihin. Tallinnan ja Viron tästä mittakaava, se että sä pääset kaikkiin paikkoihin tosi nopeasti, mutta varsinkin tietysti Tallinnassa, että ei ole paikkaa melkein mihin ei 5 minuutissa pääsisi, melkein jopa jalan. Et se on yksi, että kaikki jotenkin käden ulottuvilla, mutta silti niitä valinnan vaihtoehtoja ylipäätään on tosi paljon. Sä voit tehdä täällä tosi monenlaista asiaa. Sitten tämän yhteiskunnan se eteenpäin meneminen, se dynamiikka, mikä täällä näkyy kaikessa tekemisessä, kaikissa ihmisissä, niin se henki mun mielestä tarttuu. Ja on kiva olla niin semmoisessa porukassa ja paikassa, joka on selkeästi menossa niin eteenpäin ja kehittyy. Ja se on mielenkiintoista nähdä, miten nopeasti tämä on muuttunut ja kehittynyt. Mun mielestä tosi helppo tulla toimeen kaikkien virolaisten kanssa, keitä on tavannut. Niin mä en lähtisi oikein etsimään edes kauheasti eroja suomalaisista ja virolaisista, koska mun mielestä ollaan tosi samanlaisia. Se on vähän niin kuin sanotaan, ollaan veljeskanssa, meillä on samanlainen kieli ja ymmärretään aika hyvin toisiamme mun mielestä. Ja tänne on tosi helppo tutustua, mutta sitten samaan aikaan tai se semmoinen aitous mun mielestä välittyy, mikä suomalaisessa on, että kun sä pääset sen jään läpi, niin sitten sä löydät sen oikean ihmisen. Se on musta positiivista, että miten nopeasti tähän yhteiskuntaan tavallaan integroituu tai pääsee mukaan. Ja se, että kaikki on vaan oikeasti käden ulottuvilla ja lähellä. Kaikki on saatavilla. Se vähän vapaa-aika, mitä tavallaan on. Mä oon jotenkin onnistunut ylityöllistämään itteni, niin mulla menee kotona musiikkistudiossa musiikkia vähän tehden. Käyn kuntosalilla, mutta enimmäkseen sitten kyllä tulee käytyä tavattu ystäviä kaupungilla.